Pata Kakkonen on eksynyt tällaiselle kauniille luonnon saarelle meren helmaan ja löytänyt esimerkiksi ihanatuoksuisen ruohosipulin ja sitten on löytänyt marjavoittoisia katajia. Kuinka se on, huoltopäällikkö Taisto Turkki, käytetäänkö näitä tämän päivän juhannussopassa? Niin, valmistettiin ruoka kenttäkeittiöllä tai ruokalassa, niin se aina perustuu tarkkaan suunnitelmaan ja tietysti aina hyviksi todettuja tuotteita voidaan käyttää, riippuu kokista. Joo, no mitenkäs, onko nämä kokit kuinka innokkaita täällä kalastamaan ja missä me muuten ollaan tänä päivänä? Niin, tervetuloa Pata Kakkonen, olemme Hangon rannikkopatteriston toiminta-alueella, eräällä sen linnakkeella, Hestöpuusjön saaressa. Hankoon on matkaa noin 25 kilometriä ja mantereiden Lappohjaan noin 10 kilometriä. No se tuli niin selvästi, että jos eksyy, niin varmasti osaa. Mitäs pojat ovat tänä juhannuksena tehneet? Nyt alkaa iltapäivä olla tässä valmiina. Mitä kaikkea täällä jo on tehty? No kuule, olemme aamupäivän käyttäneet erinäisiin valmisteluihin ja iltapäivällä lounaan syönnin jälkeen olemme henkilökunnan ja varusmiesten kesken harrastaneet erilaisia juhannusleikkejä, pelejä, pelanneet lentopalloa, vetäneet köyttä ja heittäneet tikkaa ja tämän laatustoimintaan. No kummat olet parempia, varusmiehet vai henkilökunta? Tilanne on tasan tällä hetkellä. Aha, tilanne on erittäin mielenkiintoinen. Kuinka paljon pojista on palveluksessa juhannuksena? Meillähän lomat pyörivät tietyn suunnitelman mukaan. Juhlapyhinä pääsee noin puolet miehistä lomalle. Paljonko poikia on tänä päivänä varuskunnissa palveluksessa? Tänä päivänä en tiedä tarkkaa lukua, mutta vuosittain saapuu palvelukseen noin 26 000 miestä tällä hetkellä. Ja nyt tuota juhannusta viettää siis puolet näistä. Mites näiden poikien juhannusheilan kanssa sitten? Heillä oli mahdollisuus helluntaina hoitaa tämä asia ja uskon, että se on kunnossa. Hyvä juttu. Me rupeamme tässä sitten katselemaan vähän sopan tekoa. Mistäs kaukaa nämä soppakalat on tähän saatu? No, soppakalat ovat kyllä pakastetuotteita, että luulisin, että ne ovat tuolta teollisuuden puolelta. No niin, siinä silakka saa kyytinsä tuossa muodossa. Pasi, sinä joka olet tässä niin kuin tuollaisena talous-AU-na, niin mitä sun koulutuksesi täällä armeijassa on nyt kuulunut? No, Lahden taloushoitokoulutuskeskuksessa on talousalukseeri kurssi suoritettu. Miten kauan semmoinen kestää? 2 kuukautta. Mitä kaikkea siellä sulle opetettiin? No, kenttäkeittimen käyttöä metsässä ja muuta ruoan valmistusta. Puhuttiinko ravintoaineista, jouleista ja kaloreista? No, ei puhuttu. Mutta tuo tekninen puoli on niin kuin hallinnassa? Joo, kyllä. Ja kenttäkeittiöllä syntyy, mitä ruokia siinä syntyy hyvin? No, soppaa, hernesoppaa. Taitaa tulla maailman paras vai? Kyllä. Monta yötä sulla on vielä jäljellä? Miten pitkä kampa on taskussa? Aika vähän on piikkejä kammossa, 74 olisi jäljellä. Aha, no sehän on jo ihan sitten lopun edellä. Mitäs kaikkea muuta tähän soppaan sitten laitetaan? No, kuiva perunaa. Sehän onkin kevyen näköistä tavaraa. Joo. Miten kauan tämän keittoaika? Vai täytyykö teille tehdä yleensä muuta mitään? No, sitä on 3 tuntia turvotettu jo. Se onkin jo ihan erinäköistä. Ja aha, siellä kuule jo padassa taitaakin kiehua joku sulla perunat siellä on. Kauanko ne on kiehuneet siellä jo? Vai onko nämä niitä salaisuuksia nämä? Milloin nämä on kypsiä? No, pehmeä. Sitten kun ne on pehmeet. No. Tällä on ihan keittiömestarin otteet tällä pojalla. Siitä sitä oppia on saatu. Mitäs kaikkea tänne muuta sitten laitetaan? Siellä onkin tuota jo näillä kokkipojilla sitten lisää tavaraa. Mitäs sinulla on siinä tuotella? Tässä on pakastet porkkana. Kaadetaanpa sinne vaan sitten kuule hautumaan ja kypsymään. Monta saamua sinulla on vielä jäljellä? No niitä on 105. 105? No sinä opit vielä kuule monta soppaa keittämään. Ja ne on ne porkkanat semmoisena pienenä kuutiona sinne vaan. Hyvä. Noin, ja sitten sieltä tulee sipulia. Tykkäätkö sinä sipulista itse? Kyllä, paistettuna. Paistettuna? Tämä on kuivattua tämä sipuli. Kyllä. Kuinkas paljon näitä laitetaan? Raapatapa siitä semmonen määrä kuin... No, 1/4 siitä. Tästä 1/4? Kyllä. Monta saamua sulla on jäljellä? 105. Onko tyttöjä odottamassa niin kuin tuota mantereen puolella? Toivottavasti. Toivottavasti. No se on ihan hyvä homma. Joko rupeaa riittämään? Sano, kato, minulla ei ole mitään tietoa, kuinka paljon tuo... Vielä vaan. Noin. Ja noin.
Ja sitten otetaanpa sieltä tämän porukan keittiöpäällikkö tänne esille. Ja mitäs mausteita Pekalla on täällä? No tässä on nyt maustepippureja ja valkopippureja. No niin. Niitä laitetaan sopivasti sinne. Ai niitä pannaan sopivasti? Joo. Ja se sopivasti on sillä tavalla, että pippureita on siellä sun täällä? Pari tuommoista kourallista heitellä. Ja sulla on kyllä aika iso koura. Joo, tuota. Vähän tosta pannaan valkopippureja vielä. Se on vähän niinku jauhetussa muodossa, ettei kaikki jää hampaankolla. Mitenkäs kuule, ootko sä käyttänyt täällä ruohosipulia, kun täällä saarella on niin paljon ruohosipulia? Kyllä, me joskus silakoiden kanssa niitä käytellään, kun tehdään tommosia filessilakoita, paistellaan, niin sinne väliin lyödään niitä. Just just. Joo. Ja mikäs on nyt tilanne? Annetaanko vähän aikaa kiehua ja sitten lyödään silakat kyytiin vai? Joo, annetaan ensin noita vihannesten kypsyä ja sitten laitetaan vähän ennen, kun on valmiita, niin laitetaan silakat sekaan. Joo. Ei kai siinä muu auta sitten, kun tuota vaan luukku kiinni ja puuta piisiin. Jaha, sitten meillä tulikin puun laittajaksi tänne ja kannensulkijaksi pääesikunnasta monitustoimiston päällikkö Kari Kurki. Mitä tuo suhina tarkoittaa? Liiat paineet pois. Onko niitä yleensä näillä varusmiehillä näitä liikoja paineita? No, joskus saattaa olla. En ihan varmaan tiedä. Miten sinulla tämän muonituksen kohdalla? No, en ota suurempia paineita, ainakaan vielä ole ottaa. Selvä. Miten tämmöinen systeemi toimii? Toimiiko tämä samalla tavalla kuin niillä sota-ajan jermuilla? Kyllä. Sinne pitäisi nyt puuta panna kuule sinne biisiin. Onnistuukohan tämä? Meidän pitää yhdessä, olla, että pitää olla kouluttaja mukana. Joo. Hyvinhän tämä menee. Montas pilikettä tonne kannattaa nyt laittaa? Joo, no, semmonen 4-5 kolme. Niin se keittää kumman. Joo. Tuleeko tästä muuten kuinka usein palovammoja, kun näiden kanssa käsitellään? No, kokemattomalle tulee. Kokemattomalle tulee. Hyvä. No kuule, onko näissä laitteissa tapahtunut, sanotaan nyt sodan jälkeen, mitään suurempia muutoksia? No, täytyy sanoa, että ei ole. Meillä on varsin iäkäs kenttäkeitin, 55-vuotias, miehen ikään ehtinyt. Tämä? Vuosimallia 29, niin kuin tuossa todetaan. Se on kovat kokenut ja tänä päivänä se on ihan erinomaisessa kunnossa ja siitä saa hyvät tulokset aikaan. Katoppas mokoma, onko suunnitteella mitään nykyaikaisempaa, kun on katsoa kaikki mikroprosessorit ja mitä niitä on, niin onko tämmöisiä mitään tulossa näihin vai onko periaate sama edelleen? On selvää, että meidän täytyy muistaa elintarviketeollisuuden teknologinen kehitys ja pysyä sen mukana. Ja koko ajan mietitään parempaa ratkaisua ja varmasti lähivuosina myöskin nähdään tuloksia. Hyvä. No entäs sitten, sinä olet varmaan perillä näistä, kun nyt puhutaan, että Suomessa on paljon allergisuutta ja tällaista. Otan tämmöisen asian tässä ihan esille, että mitä jos jonkun äidin poika on nyt lähdössä varusmieheksi ja huomataan, että hän potee jotain allergiaa. Onko nämä asiat huomioitu täällä varuskunnan puolella? Kyllä. On erittäin tärkeää, että poika jo siinä vaiheessa, kun hän kutsuntatilaisuuteen tulee, niin ilmoittaa tällaista sairaudesta. Ja tällä tavoin kutsuntalääkäri voi jo sitten ottaa sen huomioon, kun hän tulee meille palvelukseen. Mikäli tämmöinen sairaus puhkeaa sitten tämän jälkeen, niin on tärkeää, että poika välittömästi ottaa yhteyttä joukko-osaston lääkäriin ja sitä kautta hän saa sitten lääkärin todistuksen ja se otetaan huomioon hänen ruokavaliossaan. Jos on vilja-allerginen kotimaiselle viljalle, niin saa kotimaista, semmoista ruokaa, missä ei kotimaista viljaa ja niin edelleen. Näin on. Entä sitten, jos on paha diabeetikko esimerkiksi, mikä hänen tilanne? Se tullaan myöskin ottamaan huomioon jo tässä kutsuntavaiheessa ja hänet vapautetaan. Ja ihan sama pätee myöskin, että jos se puhkeaa sitten ennen varusmiespalvelusta, niin hän ottaa yhteyttä lääkäriin ja tällä tavalla hänen ei tarvitse tätä varusmiespalvelustaan suorittaa. Ja minkälainen käsitys sinulla on, sanotaan nyt tämän päivän miehestä, 10-20 vuotta takapäiväisen olevan varusmiehen, onko ruokatottumuksessa tapahtunut mitään muutosta ja mihin suuntaan? Kyllä minusta on. Itse olen tätä asiaa seurannut reilut 20 vuotta, kun olen palveluksessa ollut. Jo tuossa peruskoulussa on nähtävissä selvää hyvää kehitystä. Pojat saavat, tai yleensä koululaiset saavat erittäin monipuolista ruokaa. Ja sitten kun he tulevat meille, niin tämä monipuolisuus kyllä jatkuu. Vihannekset varsinkin ovat tuttua tavaraa joka päiväisessä ruokapöydässä läpi hyvä vuoden. Hyvä, tämä vaikuttaa kivalta.
Sitten Pekka, kuule, missä muodossa tätä kalaa tänne soppaan sitten laitetaan, kun ei verkkoja järvessä ollut? No, meillä on tässä paloteltu näitä pakastekaloja, mistä huoltopäällikkö aikaisemmin puhukin. Ja niitä on tämmöisiä pötköjä tässä, mitkä pistetään tuossa pari sentin paloiksi. Sitten meillä on tämmöisiä silakkafileitä, tuosta pistetään pieniksi. Pari. Ihan irtonaista filettä? Ihan irtonaista filettä, pannaan puoliksi tuosta. Ja... Liekö kotimaista, haluaisin tiedustella? Kyllä, kotimaista, kotimaista tietenkin. Eihän me nyt ulkolaista kalaa, kun meri on täynnä silakkaa. No niin, hyvä. Mites muuten noin varusmiehet tykkää kotimaisuudesta? En tiedä, en ole kysellyt. Et ole kysellyt. Samalta se vissiin tuo leikkaaminen tuntuu, oli se sitten ulkolaista tai kotimaista. Joo, kalaa. Hyvä. Mutta sopasta vaikuttaa tuleva todella joo. Hyvä. Hiukan jäisenä nämä leikattiin ja sitten tuota, laitetaan tuonne keittoon muhimaan ne vähän ennen, parikymmentä minuuttia ennen keiton valmistumista. Mites oletat? Joko porkkanat on kypsiä? Eikö ennen ala ole, vaan ne on tässä jo jonkun aikaa muhimaa. Taitaa olla oikein lämpötilakin tuolla piisissä, kun ei tosta kovempaa keitä. Joo. Kyllä kai me sitten kumotaan kuule sieltä vaan. Joo, silakat sekaan. Silakat sekaan. Ja näitten keittoaika oli? Parikymmentä minuuttia, no hiukan jäisiä, niin saa olla sen verran. Varmasti kypsyy. No tosta, niin. Pannaan sekaisin keittoon. Se jäävät kypsymään sinne niin. Tasaan. Ja se ei vaadikaan sitten muuta kuin kansi kiinni. Kansi kiinni ja kuulemiin. Nythän näiden kenttäkeittiöiden keitoksien kaloreita ja vitamiineja todennäköisesti lasketaan hyvin tarkoin. Ja näin täältä tuleekin sitten pääesikunnan muonitustarkastaja Outi Reinikainen. Tervetuloa. Kiitoksia. Miltä tämä sopan teko nyt vaikutti? Oikein hyvältä kyllä. Ovat pojat koulunsa hyvin käyneet. Sinä olet laskenut tietysti kaikki nämä hyvin tarkkaan, että mikä tämä resepti sitten on. Hangon rannikkopatteristossa on laskettu nämä kaikki, niin kuin aina meillä leiriharjoituksia varten. Mitä kaikkea varusmies näin juhannusaattona saa syödäkseen? No hän on aamupalalla nauttinut kaurapuuroa ja siinä ohella teetä, sokeria, leipää, maitoa, voita, makkaraa, juustoa ja tomaattia. Ja nyt sitten tämän silakkakeiton ohella myöskin lihapyöryköitä, perunasosetta, lisäkkeitä ja sitten myöskin iltapalan vielä. No miten tarkkaan tänä päivänä lasketaan varusmiehen kalorit ja mistä niitä tulee ja niin edelleen? No meillähän lasketaan jokaisessa ruokalistassa erikseen nämä energia-arvot ja niin kuin tuostakin näkyy, niin siinä on laskettu jokaisen aterian energiapitoisuus erikseen sekä myöskin sitten tuo koko päivän energiapitoisuus. Ja myöskin sitten valkuaisaineet, rasvat, rauta ja askorbiinihappo ovat meillä laskettavina ruokalistoissa. Kuinka nyt kun on tällainen lista ja tarkka tutkimus, niin tarvitaanko vielä varusmiehelle? Pitääkö varusmiehelle vielä antaa seleniä, C-vitamiinia, mangaania, kromia ja kaikkea tällaista? Tuskin tarvitsee antaa, koska juuri tämä tällainen sekaruoka, joihin meillä tämä ruokalistan laatimisessa tähdätään, se takaa sen, että varusmiehet todellakin saavat kaikki ravintoaineet, jotka heidän tulee saadakin. Jos me nyt Outi katsottaisiin tässä tämä keitto, sä olet laskenut sen 500 hengelle tässä. Mitäs siihen nyt kaikkea tuli? No ensin aloitetaan, laitetaan vettä 175 litraa, käytetään kuivaa perunaa noin 30 kiloa, porkkanaa 15 kiloa, silakkaa 40 kiloa. Ja nyt jos te haluatte tämän yhdelle, niin sehän on helppo tietysti jakaa, eikö niin? Kyllä, kyllä. Ja miten siellä on niitä pippureita? Sipulia oli 2,5 kiloa kuivana. Kyllä. Ja pippuria 150 grammaa. Tilliä, kalaliemijauhettia, suolaa maun mukaan. Aha. Tietysti jos kalaa on käytettävissä runsaasti, niin kalaliemijauheen voi silloin jättää pois, koska se maku tulee siitä kalasta. Jaaha, miten se soppa jaksaa, Pekka, nyt? No joo, ei tässä muuta vissiin ole enää kuin tillit vaan sekaan, että vähän vihreyttä tulee sinne näin juhannuksena. Ja siinä oli pakaste tilliä vaan? Joo, kyllä. Tuoretta pakastettua. No niin, hyvä. Siitähän tuli. Sekoittaa. Maistatko tästä nyt? No kuule. Joo, ihan ilo mieli. Tällä pienellä kauhalla tosta. Kummasta minä hörppään. No, miltä maistuu? Vallan erinomaista, mutta kuule, kun minulla on vähän niin kuin tuossa muut mielessä, minä lähden tässä vähän kuule ajelulle, niin jos soppaa jää kuule, niin aamuyöstä maistuu. No, pidetään lämmin. Päivää, pojat. Päivää. Mitäs hyvää täällä tehdään? Tää on semmoista kuin tomaatti, lihamakaroni, pataa. Oikein hyvää ruokaa. Jaha, lähdetäänpäs katsomaan sitten mitä muuta taistelumuonaa tämä porukka täällä on laittamassa. Mitä herkkua täällä padassa kiehuu?
Tässä on tätä suomalaisen sotilaan perussapuskaa, eli hernekeittoa. Hernekeittoa? Ja itse kyllä. Pidät hernekeitosta? Kyllä, tää mä tykkään kovasti intiin hernekeitoa, se on ihan hyvää. Selvä, siellä on sattumiakin joukossa näköjään. On oikein kunnolla. Jaha, ja sitten tuolla on oikein semmonen hieno pöytäkattaus laitettu. Täällä on keritty jo tekemään perunamuusit, ja mitäs täällä kiehuu täällä padassa? Sikanautaa. Mitäs sulla näkkileivän päällä on? Maksapasteja. Ja näkkileipä on sopivaa hampaille vai? Kyllä. Mites kauan sitä on tätä juhannusta täällä jo vietetty, monta tuntia? Kyllä, täällä muutama tunti on ollut. Ja ilma on ollut ihan luksakka? On. Pikkasen tommonen tuuli, mutta ei paljon haittaa. Mutta mehän toivotaan musiikkia tänne nyt vähän ennen kuin syömään ruvetaan, eiks niin? Kyllä, näin. Joo, musiikkia. Aurinko päätti retken. Siskoistaan jäi jälkeen hetken, päivän säde viimeinen. Hämärä jo metsään hiipi, päivän säde kultasiipi. Juuri aikoi lentää heestä sen. Kun menninkäisen pienen näki, vastaan tulevan, se juuri oli noussut vuolastaan. Kas menninkäinen ennen päivän laskua, ei voi milloinkaan olla päällä maan. Kyllähän on pojilla hyvät sopat täällä. Miten se juhannus muuten meinaa tässä illan mittaan edetä? Siinähän se, mutta eihän se juhannus mitään ilman kokkoa on. Käypäs kokeilemassa, palaako se varusmiehen rakkaus näin juhannusaaston. Katselivat toisiansa, menninkäinen rinnassansa, tunsi kummaa leiskuntaa. Sanoi, poltat silmiäni, mut en ole eläissäni nähnyt mitään yhtä ihanaa. Haittaa vaikka loisteesi mun sokeaksi saa, on hämärässä hyvä asustaa. Käy kotiluolan kanssa, niin näytän sulle tien, ja sinut armakseni. Säde vastas, peikko kulta, pimeys vie hengen multa, enkä toivo kuolemaa. Pois mun täytyy heti mennä, ellen kohtaan paloon mennä, niin en hetkeäkään elää saa. Lähti kaunis päivän säde, mutta vieläkin, kun menninkäinen yössä tallustaa. Hän mietti, miksi toinen täällä valon lapsi on, ja toinen yötä rakaa.